Moi. Tällä kertaa käsittelemme aihetta lapset, nuoret ja pelaaminen. Mä oon tosi huolissaan näistä nykyajan nuorista ja lapsista. Ja näistä pelijutuista. Silloin kun mä olin nuori, me pelattiin aina. Meillä oli Commodore 64, sillä pelattiin ja sitten tuli Amigat ja sitten tuli ensimmäiset PC ja me muuten pelattiin. Nykyajan lapset ja nuoret, ei. Mä en ymmärrä, miksi ne kiinnostu peleistä. Nykyään olisi kännyköitä. Tuoltakin saisi Play-kaupasta ladattua kaiken maailman Minecraftia ja vaikka mitä pelejä, niin ei. Ne haluaa vaan urheilla. Kaiken päivät ne juoksee pitkin mettiä ja on piilosta ja hippaa ja pelaisivat. Mä en ymmärrä, mikä tää on tää niinku kerrankin. Silloin kun me jouduttiin pelaamaan semmoisella rakeisella pikselimössö jutulle. Nyt pystyis pelata netin kautta kavereita vastaan ja ympäri maapallon. Ei, ne ei pelaa. Tuossa yksi päivä kävi puolukkamia tässä. Ja yritin niin mennä rentoutumaan ihan rauhassa. Rauhassa sinne keräämään puolukoita ja nauttii luonnon rauhasta. Oho, siellä tulee nuoria vastaan. Kaikki aivan tärinössä. Nyt oli joka kannonnokassa siellä istuja. Kaikki rakenteli käpylehmiä. Kyllä mun olisi tehnyt mieli sanoa, että menkää nyt sisälle pelaamaan, menkää pois täältä metästä. Ei. Kato, mulla on tämmönen jalka, ne laittoi jotain tikkuja sinne. Huhhuh. Mä oon lapsillekin sanonut, että jos te haluatte pelata, niin mä voin ostaa teille vaikka sinne Play-kauppaan lahjakortti ja lataatte jotain kivoja pelejä ja niihin kaikkia ekstra juttuja ja HL ja VL ja AD ja kaikkeen. Saatte vaikka 30 per jätkä. Ei. Toinen osti jalkapallo ja toinen osti sukset. Tää ihan menee niinku uskon nykyään nuori. Nythän vähän aikaa sitten oli jonkunnäköistä kohuakin tuli siitä. Joku Pokemon Go-peli. Mä oon yrittänyt siihen saada meidänkin kylän näitä lapsia ja nuoria mukaan pelaamaan. Se olisi kiva, kun ne pelaisi tuolla ja kävelisi puhelimet kädessä pitkin kylänraitteen, niin kuin ihmisten kuuluu tehdä. Ei, arvatkaa mitä. Iskä, voitaisko mennä kirjastoon? Mennään lainaan joku viisikkokirja. Nää on niinku, tää on ihan toivotonta. Kun ei kiinnosta pelaaminen, niin ei kiinnosta. Aika surullinen olo tulee, kun yrittää, että lapset. Yrittää, että lapsille tämmöistä mukavaa tekemistä, että kun lapsuus on vaan kerran elämässä, niin se olisi kyllä hienoa, kun ne käyttäisi sen pelaamiseen. Se olisi tosi tärkeää. Näin tulevaisuuttakin ajatellaan. Tuossa joku viikko kaksi sitten käytiin Helsingissä laivalla ja ajettiin autolla sinne. Niin koko matka. Iskä! Ollaan sitä autokisaa, että minkä värisiä autoja tulee. Ja sitten koko ajan ikkunasta katseli. Hei, kato, tuolla on tommonen talo ja tuolla on tommonen rakennus ja oi vitsi, mikä maisema. Ja mä yritin niille sanoa, että hei, nyt älkää kattoko ulos, olkaa hiljaa. Ottakaa ne puhelimet ja tuijottakaa niitä luureja, niin kuin muutkin. Niin kuin mekin tehtiin nuoruudessa, paitsi meillä ei ollut puhelimia. Me jouduttiin tosiaan just Commodore 64-aikaa, niin C-kasetille lataamaan pelejä laittomasti. Kopsattiin niitä kavereilta ja sitten jos oli huonolaatuisia kasetteja tai kopio, niin eihän edes toiminut ne pelit sitten ja niiden kanssa joutui takkuamaan. Nyt kun niillä olisi kaikki mahdollisuudet saada hyvälaatuista peliä, on pleikkaria ja kaikkea, niin tuolla ne kasvaa kaikilla pölyä.
Ei pysty ymmärtämään. Ne on tosi, tosi kivoja ja koukuttavia ja hyviä pelejä. Niin ei. Tää on ihan niinku, ihan epätoivosta hommaa. Mä nyt on täällä etsimässä käpyjä metästä, mutta ei täältä löydy enää yhtään. Ne on kaikki. Ja nykyään nuoret on kaikki ne vienyt ja tehnyt niitä lehmiä niistä. Että saa nähdä, minkä tää maailma on menossa. Et meillä on aika vakava tää lasten ja nuorten peliongelma. Ei mulla muuta tällä kertaa. Huolissani on tässä kyllä. Vakavaksi vetää.